Tässä videossa näette hökälöintiä kahdesta eri miitistä. Jee! Pemani miehen gearit, no siinä on sadetakki. Äijien kanssa mennään perjantaisin pelaamaan pesäpalloa totta kai. Jokaisen suomalaisen heteromiehen pitäisi omistaa väyrynen. Niin ja äitille terveisiä. Mä oon homoseksuaali, mä omistan Volvo. Ja iskälle kanssa tasapuolisesti, niin. Ettei oo mitään, mitään hommia sitten. Niin. Mamma, haluaa sulle terveisiä vaan. Mitkä vitun joulua? Onks tää nyt semmonen miittailuhetki? Juu. Morjesta vaan YouTube. Siellä vittu kytät saatana! Laita vittuun se valo! Lainehtivat vittuun, joten mekin lainehdimme vittuun. Kyllä, lainehditaan seuraavaan helvettiin. Mulla on teille yksi kysymys. Miksi Jeff Bezos lensi avaruuteen peniksen näköisellä raketilla? Tää hieno taideteos, kato. Tässä on alun perin ollut Big A, mutta nyt me tarvitaan jotain loistavaa. Eli Anttu Boy. Mä voin pitää keskiverto urjalalaisen. Perus urjalalainen oli IQ 40, about 40. Suurin piirtein tollaan jotenkin. 1400 miljardia miljoonaa. Tää on nyt valmis, tää on lähiötaidetta. Lepää rauhassa, Kukko Pärssinen. Mahtaa kukua. Onko automaa? Tää ei yhtä asia oo automaa. Ei oo, ei lähde riittää. Joo kyllä lähtee, vittu me lähtee ja... Vittu! Ei mihinkään. Ei vihku kuohunu. Jep, ei kuohunu yhtään. Tää oli vähän pettymys. Joo, tää on tällä vittu näkänen mustalaismies pyysi jotain velkoi sulle ja saatana multa kysyy. Me ollaan Toijala ABC, niin täällä on miitti. Ei! Ei. Se oli hyvä yritys. Siisti sivikki. Toi vitun asia on mennä. Toijala. Selvää. Vittu mikä perheauto. Suksiboksi on. On underglow. Feittaksi. Feittaksi. Mä tuun vähän syömään sipsejä. No. Silleen et se rapisee tohon. Satana sä menet just ton vitu korvetet päälle. Bro. Asiaa. Kenkää mono. Siitä sille yhdelle juna-autistille mikä kattoo tätä videoa. Limusin Volvo. Asiaa. No veturi close-up shot. Tässä nähdään kuinka tota yksi on sammunut autoa. Väistäkääpäs vähän. Manu! Ja hei! Vittu Aksu, sä oot herännyt! No mitä? Mä oon herännyt. Mulle sanottiin, että sä oot kuollut. Ei, mä jo luulin, että mä saan kuollut. Se oli kuollut, se oli kuollut ainakin äsken. Mä ajattelin vaan, että mä nukun nopeasti, otan sen jälkeen lisää kaljaa. Se on kusetusta, mut hei, tota kummiskaan tämä äijä. Tämä ei kestä melkein yhtään alkoholia. Tämä joi Kampina pullosta 4 huikkaa ja tätä meni oksentaan vessaan. Ei, tämä on todistettu asia. Nyt turpakin, tämä on todistettu asia. Tämä on todistettu asia. Sulla ei ole mitään vitun sananvaltaa. Täältä tullaan savua paljon. Polttaako joku kumia? Tää ei oo nyt hyvä. Tää on tota... Huono merkki. Lukalla on pieni muna. No periaatteessa se on pieni, niin kuin moni nainen on väittänyt. Mut se ei välttämättä oo pieni, koska jos se riittää mulle ja mun käteen vetämiseen, niin silloin se on riittävän suuri. Vaikka se nyt tämmönen on. Sä oot minä. Joo, vittu mä katoin. Moro! Hei! Kaik kyyti! Hei, jatkat! Oh shit, se leipo. Täällä on nuotio valmiina. Miksi se palaa? Meitä saadaan makkaralta vielä joku päivä. Jumalauta. Siinä saa aika kauan venata, jos tohon laittaa päällä. Venaa nyt, kun mä löysin kallerin. Hei! Se on viime tää sinulla. Ei mitään!
kaveri. Saks. No niin, mä hävisin. Ei voinut mennä. Ota siitä. Hyvä peli. No niin, saat sen kunniaksi. Mulla on tätä autossa lisää, no hätä. Siku sä just sanoit, että jos saat huomenna toi raskas sarjahattu, mä tän YouTubessa lisää tapas joku. Bussi eteenpäin, bussi eteenpäin! No rehtibussi se!